Se olisi 3. treenipäivän ensimmäinen tämmönen herättelevä treeni. Kävin pikkasen tossa pikkuhyppyreillä aluksi ja sitten tulin katsomaan näitä meidän vähän isompia hyppyreitä. Enää käynyt mitään valtavia, mutta kumminkin tollasia. Kyllä tosta nyt johonkin lentää. Ja ei ole tosiaan oma pyörä. Tää oli vähän säätöjen kanssa tuossa aluksi muutenkin ongelmia. Käydään vähän testaamassa vaan, että miltä tuntuu hyppiä noin läpi. Ei välttämättä tule edes alastuloa asti. Meillä on tosiaan tossa tollanen vähän heittävämpi nokka ja sitten tää toinenkin heittää ihan hyvin, mutta tässä on vähän säätövaraa. Ja tää on nyt säädetty niin, että tuolla on se lähin paikka, mistä pystyy hyppäällä vähän otettu tohon yleensä. Tässä muutaman kerran jälkeen sitten siirretään se tonne. Sitten tulisi semmonen 1, 2, 3, 4, 5, 6 metriä about käppiä tonne. Sitten mistä me otetaan vauhdit. Jos on luomupyörä tai haluu polkea, niin tuolta voi ottaa vauhtia ihan reippaasti, mutta ollaan rakennettu tällainen vauhdinottotorni. Eli viedään pyörä tänne ylös. No. Eli täällä ollaan. On tää nyt useamman metrin korkea. Tosta vauhtia ja sitten ramppii pitkin alas ja hyppyreillä. Katsotaan vuoden ekat vedot. Now it's the right time to do the right things. Vähän vauhtia tuohon epälehtään hyvin yli. I feel how this place has become. And now Päivän ensimmäinen tämmönen herättelevä harjoitus. Maastopyöräilykikkailua. Ja käydään syömässä ja näin vähän lepoa ja sitten siirrytään päivän toiseen harjoitukseen, mikä onkin sitten vähän reippaampi. Nähdään kohta. Pysy mukaan, hyvä. Jalat tekee duunia. Päivän toinen treeni olikin sitten vähän reippaampi. Eli käytiin poikaan kanssa vähän heittelemässä jenkkifutista. Meillä oli tämmöiset takakenttätreenit siellä. Meillä oli pelirakentaja tullut Euroopasta ja tää oli se ensimmäinen päivä, kun se tuli vähän testailemaan, että miten pallo lentää. Oli oikein maittavat treenit siinä, 1,5 tuntia ensin vedettiin 0,5 tuntia juoksutreenejä, jonka jälkeen sitten laitettiin pallo ilmaan ja pelattiin 1 vastaan 1 pelejä. Otetaan tästä oma jakso vielä sitten erikseen.